Mielestäni tärkeintä työntekijöiden kohtaamisessa on luottamuksen rakentaminen ja aito vuorovaikutus. Kuten tiedämme, työpaikkatarkastusten tavoite on saada tietoa työpaikan todellisista olosuhteista, mutta kun puhutaan työperäisestä hyväksikäytöstä, on ymmärrettävä se, että uhrit harvoin haluavat puhua viranomaisille, varsinkaan tarkastusten aikana. Tähän liittyy 2 muutakin haastetta. Työpaikka ei ole paras paikka avautua omista ongelmista siellä, ja sitä on aika vähän meillä tarkastuksilla. Tarkastusten huolellinen suunnittelu onkin todella tärkeää. Mun mielestä seuraavat 5 asiaa on tärkeää muistaa, kun haastattelee työntekijöitä työpaikalla. Ensinnäkin on löydettävä rauhallinen paikka haastatella, paikka, jossa ei ole muita. Toiseksi on käytettävä aikaa esittäytymiseen, kuka sinä olet, miksi olet siellä ja mitä tapahtuu tämän tilanteen jälkeen. Kuuntelu, se on kaikista tärkeintä. Osoita haastateltavalle, että uskot mitä hän kertoo, keskityt vain häneen, että sinulla ei ole kiire. Suosi avoimia kysymyksiä, jos mahdollista. Ja lopuksi kerro, miten sinun voi ottaa myöhemmin yhteyttä ja anna yhteystietoja tahoille, jotka voivat myös auttaa, jos on ongelmia töissä. Kuuntelu on tosi rankkaa työtä. Kannustankin teitä kaikkia hankkimaan koulutusta vuorovaikutustaidoista ja työperäiseen hyväksikäyttöön liittyvästä pakottavasta kontrollista.